Knock, knock, knocking on heaven's door. Ow! Fuck you! Olipa kerran creeperi. Suksin nyt vittuun sieltä koputtelemasta. Mutta joo, mä oon tässä... Anteeksi taustahäly. Hommat koittaa tulla kämppääni. Oon tässä jonkun aikaa väkräillyt tällaista pikkurojektia ja... Homman nimi on tämmönen kuin puoliautomaattinen sukerkane farmi. Ja mä sain tän yhdessä vaiheessa jo niinku valmiiksi. Tai niinku puolivalmiiksi. Mutta sit mulla loppu redstone kesken. Niin piti lähteä hakemaan lisää. Mutta, miten tää toimii? Elikkä... No, antaa ton olla tolle. Elikkä... Vittu! Mä voin vituttaa se creeperi siihen. Hei! Omaa käppää lähet nyt ettiin sitä, kiitos. Noniin. Tänkkö. Niin. Mulla on 2 vipua tässä. Toista tulee vettä, ja no... Tosta kun nykäsee, niin lähtee sukarkaan kävelylle. Näin. Ja tosta kun nykäsee, niin vesi paiskoo... No... Nämä mitkä tässä on näkyvillä, niin se paiskoo ne mun luo. Mutta toi vesi ei oo ihan välttämätön tässä. Katsotaan, saatiinko kaikki. Saatiin. Vesi ei oo ihan välttämätön, mutta on kuitenkin. Elikkä... No... Tossa on toi pistoni, joka blokkaa veden tulon tuolta. Ja kun mä käännän sen, niin se... vetäsee sen sisään ja tästä tulee vettä sitten. Itse asiassa... Jos mä löysin sen noin, niin mitäköhän se siitä sanoisi? Nyt vielä kokeillut. Joo, se tulee yhden pitemmälle, mikä on toisaalta ihan hyvä juttu. Mutta... Jos lyötäs vielä tohon... Niin... Ampusko se sitten tänne asti? Ei. Mutta se on vähän tyylikkäämmän näköinen tollain. Mutta niin. Hetkinen, 1, 2, 3, 4, 5, 6. No mä saan noin just vaihdettua. Onks mulla... Oh. Mun piti lähteä suoraan sitä pyramiidia tässä etsiä, mutta mä oon nyt tunnin verran väkrännyt tän kanssa. Mut on mä vaihdan. Mä varmaan kivetän tän joskus kokonaan. Mutta tämmönen tuli tässä nopeasti tehtyä. Löysin samalla yhden luolaston tuolta lisää, mutta sinnepä me ei nyt lähdetä. Annetaan sukarkkaneen kasvaa täällä. Nyt lakoa kyllä pahasti. Elikkä mä voisin mä tästä nyt nopeasti näyttää, ellei mä sit onnistu tätä koko hommaa kusaseen ihan täysin. No en mä jaksa. Eli mulla menee tuolla takana redstone, joka ottaa tähän sitten. Tossa on repeatteri. Tässä ei mulla... Mä tein sellaisen säästöversio, että joka toisessa on repeatteri ja joka toisessa ei. Ja sitten... No, näytetään tosta nyt pikapikoa. Miten mä saan vettä, niin mulla menee tossa näitten takana vesi. Se pysyy tolleen hienosti piilossa. Mutta tolle katto vuotaa, sille pitäisi vielä tehdä jotain, mutta se on jossain muussa jaksossa. Hetkinen. Tästä mä saan otettua kyllä kerroksen vielä pois, mutta sit toi menee pilalle. No, antaa paskanulle, paska tykkää. Mutta sellaista, heitetään tosta kamat boksiin ja itse asiassa mä säästetään vähän tilaa. Tehdään tosta kuutioita. Mä tiedän näytäks mä tää ei jossain jaksossa, mutta tämähän onnistuu näin nopeasti nykyään. Näitten laittaminen. Tehdään tosta muutama kuutio, niin säästetään vähän tilaa. Tilaa ja aikaa. Tää on sinänsä tyhmä, koska sitä ei pysty tekemään silleen jännästi. Jänskesti. Niinku että... Jatkuvalla syötöllä sinne menisi. Sinne menee yksi kerrallaan vaan, mutta ei sen mitään haittaa. Tässä on muuta kuin aikaa. Oho.
Lop kuulu sieltä. Ei riitä. No. Eli mitään, saatiin mennä 19 blokkia siitä. Olikos, ei mulla täällä aikaisemmin ollut redstone. Mä löysin pari emeraldia siinä samalla. Preisulla. Jätetään nyt vähän ylimääräisiä tonne. Sellaisia, mitä mä en välttämättä tarvi. Oho. Ja se on raakaa. Mä en kokkaan noin tossa eka. Noin. Shovel. Mä heittänyt ne tikut tänne, heitin tossaan ne. Teen tosta 1, 2, 3, 4, 5. Eiköhän viidellä pärjää. 5, noin. Sitten tehdään... No ei mulla riitä muuten edes 3. Kahteen riittää. Tehdään porit miekat. Joo, enköhän mä tollasilla pärjää eilen. Uskoisin ainakin. Eli mitä me lähdemme tekemään on siis se... Ei! Nyt vittu, please. Creeper, mitäs täällä on tapahtunut? Tule nyt tänne räjähtää. Mä en jaksa, että sä räjähdät tässä kotinurkilla. Moro! Ei. Mutta me lähdetään hunttaan sitä pyramidia. Mulla on koordinaatit tossa vielä tallella, joten on the road. Me tultiin viimeksi, lähdettiin tonne ja tultiin tuolta, niin nyt me lähdetään tonne ja koitetaan tulla tuolta. Jos se onnistuisi silleen. Mutta kun se... Tää on edelleen Eetulle sellainen vittuilujakso, että kun saatana menit ja tyrit sen pyramidihomma, niin mä näytän sulle, miten se tehdään. Jos mä löydän niitä. Mutta ei kai tässä sen enempiä jaaritteluja. Te tuskin jaksatte katsoa, kun mä juoksen etsimään sitä saatana pyramidia. Niin mä lyön jakson tässä kohtaa poikki ja palaan astialle, kun löytyy jotain jännää. Teemmekö näin? Näin teemme. Se on nyt kana hetkeksi. Ah, saatana! Täällä tulee joku Kolumbus, saatana, kohta vastaan. Tai Space 247. Sunny sitting down. But ring my own peace. Fuck that! Oh shit! Oi vittu! Ei perkele! Vittu! Voiko ihanammin päivän enää alkaa? En mä ollut onneksi kauheen vitun kaukana. Eikä mulla ollut kauheesti eskamaa, voi jumalauta! No, näin käy, näin käy. Tyhmästä päästä kärsii koko vitun ruumis. Saatana. Ei mitään, lähdetään aamulla. Voi kyrvän nuppi. Vittu, että mä vihaan skeletoneja. Katsotaas nyt, onks täällä tapahtunut mitään ensin. What the f... No just, antaa olla. Ei jaksa nyt kiinnosta. Otetaan tosta nyt... Mitäköhän vittua täällä tapahtuu? Kauhea kolina. Otetaan nyt ainakin toi mukaan. Tehdään tosta uusi vene. Kirveen vois tehdä vielä. Nyt vittukanat hiljaa. Tehän nyt ainakin yksi kirves. Mä lähden nyt eri suuntaan. Mua satana vittu. Ottaa kuuppaan. Hoho. Sinäkin saatana. Mä en ole jarruveita. Joo joo.
No, me lähdetään nyt tuonne päin. Minä jatkan täällä ja jatkakaa te siellä. Se oli vaan taas päivitys, että vittu mitä kuraa. Välillä myös Minecraft ottaa peehen. Eli silloin kennit. Vittu. No niin, ja spideri. Ja skele. Voi vittu, nyt jumalauta! Mistä vittu? Homo. Ei mitään. Minä jatkan. Palataan. Välillä tuntuu, että joukossa on musta lämmäs. Oh. Tätä on enemmän. Shut up. Vittu. Olen toivottanut teillä varmaan 300 vuotta. Olen syönyt. Sulkia. Vaikka lihaakin olisi. Mutta pelkään. Olen kasvissyöjä. Vihdoinkin löysin aavikon. Saatana. No niin. Sitten vaan mennään pulikoimaan. Noin. Oho. On uutta, että mentiin syvälle. Joo, löydettiin sitten tai löysin aavikolle. Vihdosta viimein. Sitten pitäisi vielä löytää pyramiidi. Tai kylä. Pyramiidit olisi totta kai se optimaalinen, koska mä voisin sitten näyttää tuolle Eetulle, että kuinka se tehdään, kuinka kerään kamat pyramiidista. Mutta luulisin, että tässä lähistöllä heti on yksi pyramiidi. Oho. Katsotaas nyt. Kaktuksia on ainakin nippitusti. Ja kaktusparemia mä en tee tässä pelissä, koska mä en tee sillä hevon helvettiäkään. Paitsi, no saa sitä väriainetta, mutta... Oh, fuck! Nää lakit on kyllä... Nää on siis niin jotain niin parhaita tässä pelissä, että... Mä en ole vielä parempaa löytänyt kuin laki. Että niinku... Siksi mä tätä pelaan. Että välillä lakoes. Joo, se on vaan parasta. Sä tunnet sen akren, kun se virtaa sun suonissasi. Tiedätkö? Missä vitussa täällä mukaan zombia? Hei, miss mun palamut? Jaavikolla ole vettä, ellei ole palamuja. Hetkinen. Okei, elikkä tuolla on maata. Tai siis normimestoja. Mutta kun me haetaan nyt sitä pyramidia. Onko tuossa? Ei. Ei ole, ei. Mitäs tuo? Tiraillaas nyt vähän. Ei, se on puu. Okei. Tota noin. Käydään nyt täällä vaikka. Tää kyllä uhkaavasti muistuttaa. Ei se kyllä mikään pyramidi. Nyt vittu. No eihän tämä nyt mikään pyramidi ole. Ainahan sitä voisi kokeilla, että mitä siellä sisällä on. Ei täällä vittu mitään. Tota noin. Tässä nyt, mä en tonne viidakkoon halua, niin lähetäis vaikka tonne päin. En mä nyt halua juosta päin kaktusta. Nyt ei semmonen fiilis. Onks teillä ikinä sellaista fiilistä, että taidan tästä juosta päin kaktusta? Joo, mullekin tulee niitä yleensä. Että. Siis vähintään joka toinen päivä tulee vaan sellainen fiilis, että nyt on pakko mennä aavikolle ja juosta päin kaktusta. Se on virkistävää. Kannattaa kokeilla joskus. Oikeasti. What the? Mitä vittua? Mikä tämä on? Onko tää niinku joku linna? Mitä vittua? Tää on linna. Tai joku semmonen. Tsekkaa alas. Hei.
Tech Smith. Okei, täällä on trappeja ihan vitusti. Täällä on... Tää on Strongholdi. Täällä on Endportaali. Nyt mä kirjoitan koordinaatit ylös hetki pieni. Taas tuosta... Tuohon kirjoitetaan koti. Sitten... X on 1101 ja se on plussaa. Ja Z on plussaa 227. Joo. Hei, me löydettiin Stronghold, kyllä. Mulla koplee, mä tarvin puuta, mä teen tortseja meinaan. Eks mä tehnyt kirveen? Tein. Joo. Mene aavikolle, etsi pyramiidi, löydä strongholdi. Älä tunne mitään. Tää on nyt niin hämärä tilanne, että... Mutta löytyy vähän uusia juttuja. Mä löysin sellaisen... Viime jaksossa löysin sen... saatanan... noidan mökiin. Tässä jaksossa sitten joku... Mene nyt helvettiin siitä. Mene päälle, kiitos. Eiku hetkinen. No, ei kun vittu. Tarvitsen tulen lähdettä. Teemme kaksi. Hello once again audience. I'm fucking retarded. Tosta. Noin, kiitos. Sit mätkitäs. Tää on niin hyvää, että tätä on pakko vähän hakata. Tehdään vähän soihtuja. Ja voi kyrpä! Tehdään vähän soihtuja, niin päästään tutkiin tota mestoa. Mä tiedän, siellä on trappeja ihan vitusti. Skele. Spideri, zombi. Tuon taitaa kauempana olla zombi. Hei, voiko joku kertoa, miksei mulla zoomi toimi? Mä en oo ite vielä keksin, että minkä takia se ei pelitä, niin... Olisin erittäin kiitollinen, kun... Ainakin uskoisin, että kontrollista zoomaa, niin... Voisitteko please kertoa? What the fuck is the fucking problem? Tehdään nyt tähän... Tähän semmonen... pienimuotoinen niinku näin. Ihan niinku vaan niinku oman suojan kannalta, että niinku tiedättekö te niinku hyvä. Tosta vielä ja lyödään tuohon ja tuohon ja tuohon ja penis. Ja siellä tulikin just sopivasti tortsit. Yes sir. 36 tortsia. Mä en ihan mielelläni vielä menis tonne sisälle, niin mä kämppäilen tässä yön ylitte, niin palataan sit kun aurinko nousee taas. Joo, näinhän me tehäänkin. Näin teemme. Palataan kun aurinko nousee. Fuck logic. Joo, se vähän jumijuttu. Okei, lähetäs nyt sit tutkiskeleen, että mitä mahtaa täältä löytyä. Mä mietiskelin tossa, että ahaa, tää on putsleja täynnä. Tutkitaas, kato, trippyvirä. Fuck you. Siinä oli trippuvaijeri. Heti ensi alkuun. Komeesti on piilotettu muut. Joo. Chesti. Kato siellä toinen. Katsotaan sinne. Juu, meille kelpaa kyllä arrovit. Mä potas toi muuten mukaan. Ja redstone of course.
Muistakohan mä ihan väärin, että täällä olisi toi endportaali, vai onko tää vaan niinku ui diamondi, kyllä. Vai oliko tää vaan niinku... Aivan, mä oon katsoa, mitä siellä sisällä oli. No. Koippa mennä komatsoin, jos siellä jotain. Itse asiassa mulla kyllä nyt... En lako. Kuulin kävelyääniä. Mutta tää mua... Nyt vähän mietitytti. Mihkä aukas luukku? Jossain aukas joku luukku. Kala ne. Mikä täällä oikein niinku menee kiinni ja aukeaa? Kohan pelkästään tulla. Hetkinen, kuunnellaas ne. Se on täällä jossain. Nope, nothing to see here. Redstonet keretään mukaan. Minkä takia mä en... Jaha. Chesti. Miksi mä vaan tässä simppelisti näin, joo. Hei! Kyllä, kiitos. Pari tollaset... Joo! Näitähän mä Otetaan nyt kaikki täältä messiin. Mä meinaan... Tarvin noita... Noita. Mitä vittuja noi jo? Kato. Jokepääpä taisi löytää uuden mesta, ei löytynytkään. Mutta mä tarvin stikipistoneita. Mutta katsellaas ne vähän ympärille. Musta täällä yhtään mitään ei taida olla. Nää vittu. Joo. Mä vaan luulin, että tää olis että täällä olis endiportaali. Joo. Niin mä vaan luulen. Mutta... Kertokaa toki jos täällä oikeasti on se. Mä en sitä nyt ainakaan tästä löytänyt. Mutta saipa diamondi. Jos ei muuta. Mutta me jatketaan itse asiassa. Me palataan ensi jaksossa. Tästä tulee muuten liian pitkä. Niin ei löytynyt vieläkään saatana sitä pyramidia. Mutta mä etsin sen ensi jaksoon. Mä pakko käydä kattoon tää vielä. Mä lupaan sen, että ensi jaksossa löytyy se pyramidi. Ja se on siis ihan true story. Meinaan, minä en lopeta ensi jakson pelaamista ennen kuin löytyy se saatana. Mutta kertokaa hei ihmeessä, jos oikeasti tää olisi strongholdi, vaikka mä kyllä epäilen vahvasti asiaa. Koska ei löytynyt mitään salakäytäviä täältä. Niin... Kertokaa, jos oli. Joo, se oli Joo, se on ensi jaksoon. Se on nyt morjensta.